Krisu, lempinimi S, kuulosta tältä hävittäjältä. Itellä nimi mut kuulostat nimettömältä. Iski vast ennen kun tuli vaan nälkä, kuulostaa hävyttömältä. Etelä-Pohjanmaa tätä et vältä, äijähän kuulostaa kesyttömältä. Täältä sä et löydä ainuttakaan, joka pystyis samalla lailla vaikuttamaan. Löysit tyyden aika vaikuttava, mutta sehän onnisti ja käyttää kamaa. Ostaa vaikkei ookaan varaa, paimilla hetkille pyytää rahaa. Maksaa yhden ja maksaa toisen ja kaikki jatkuu samaa rataa. Ja mä tiedän, täällä on apinoita, joka tykkää levittää musta tarinoita. Juttuja ei voi valikoida ja rastin ruutuma pari hoida. Paloin loppu ja kai mä kyllästyin vaan sitten vanhaan minä. Onko aika huumeita sieltä täältä eikä saanut koskaan aikaa mitä piti laittaa stoppi. Piti yksinkertaisesti rauhoittua ja nyt tietää mitä haluestakin on myöskin tullut valvottua. Mutta nyt kun yöt on valvottuna aina mieleen saapuu se valmis kuva missä on tyhjä huone. Mut sanoi paperille on kyllä tahdittuna. Nimi on Krisu, lempinimi S, kuulosta tältä hävittäjältä. Itellä nimi mut kuulostat nimettömältä. Iski vast ennen kun tuli vaan nälkä, kuulostaa hävyttömältä. Etelä-Pohjanmaa tätä et vältä, äijähän kuulostaa kesyttömältä. Täältä sä et löydä ainuttakaan, joka pystyis samalla lailla vaikuttamaan. Löysit tyyden aika vaikuttava, mutta sehän onnisti ja käyttää kamaa. Ostaa vaikkei ookaan varaa, paimilla hetkille pyytää rahaa. Maksaa yhden ja maksaa toisen ja kaikki jatkuu samaa rataa. Katkera itelle, enkä todellakaan leiki pyhimystä päinvastoin. Täs kokeillaan vaan uutta yritystä, ei mitään hyvitystä, vaan normitapoihin pyrkimistä. Yleisö tarvii painava sana ja Etelä-Pohjanmaa kyllä pistää. Välillä mietin, että miksi mä kävisinkään. Kirjoittelee alas kuulen, lopeta väkisinkään. Ja turha tulla sano mulle, että on täällä ihan liian turha vanha. Mitä ne odottaa kuulevansa? Skene koristaa Kinkerparta. Nimi on Krisu, lempinimi S, kuulosta tältä hävittäjältä. Itellä nimi mut kuulostat nimettömältä. Iski vast ennen kun tuli vaan nälkä, kuulostaa hävyttömältä. Etelä-Pohjanmaa tätä et vältä, äijähän kuulostaa kesyttömältä. Krisu hei, etkö sä nyt enää ohjaa?